olakattoon. Siellä peilistä, siellä näkyy peili siellä kaapialla. No. Kyllä se nyt on pelottava, kun oma peilikuva näkyy siellä. Nyt pitäisi haukkua. Joo, kyllä. Peilikuvasta tykkää yhtään niin. Niin, vielä vähän haukkumaan sinne omalle peilikuvalle sinne. Niin. Ei me olla moksissa Amikon kanssa. Amikon kanssa ollaan sinut kanssa. Joo. Kyllä. No niin. No niin. Niin paha vastustaja. Se peili on kyllä pahin mahdollinen vastustaja, mitä löytyy. Se on ihmisilläkin ihan sama. Joo, tiedetään. Just noin. Ota pieni breikki ja menet sit myllyttää itses kanssa peiliin.